kaikki mukana. Hyvä. Homma kasassa. Joo. Ei mitään ole. No niin, seuraava rasti tuolla näkyy kyltit ja nauhat. Ja no ei ne nauhat niin hyvin näy kuin mä luulin, mutta niin käyköhän kahto, jos ootte vielä kahtomis päällä. Joo, miten sun ajellut muuten? Hyvinhän se nyt taas kun vauhtiin päin. Viime kesältä jäi vähän vähemmälle. Joo. Vieläkö sulla jammu on kuitenkin? Joo, niin sama. Mitäs siinä kun se rakentaa loppuun asti, niin sitä malta myydä. Käy tsiikaa joo, kun pysäytti, niin sillä. Valoa tarvii ilman muuta. Annele! Ota ne ottolampu! Ja perään. Joo, niin oli vähän tarkoitus, että voitte sen nykyisin. Tarkoitus saa vähän hyökkää tehtyä. Oh. Eli Korsu 272 on nyt rasti aiheena ja täällä on sitten retkeilijöitä. Sieltä käsi nousee iloisesti, kun näkevät moottoripyöriä. Oh. Pöyjäiset lentelee täällä näin ja... Ai niin, mä katsoin, tässähän tankohuput hiukalla vielä paikallaan, mutta niinhän se pitää ollakin. Eihän minäkin ajoin vasta hiljan tankohupuilla. Suojaahan se vesisateelta ihan yhtä lailla. Oh, Karjalan käki äsken taas kukku tossa ja tälleen. Että kyllä tää on niinku semmoinen liian jotenkin ei tykkää. Ei tykkää liian kuumasta kyllä. Oliko Viliposta? Harvinaisen siisti kunto. Eikö vaan, sillä tää oli valittu. Mä muistan joo, kato silloin eka kerralta jo. Tää oli semmonen highlight numero joku, mut kuitenkin highlightteja. Erikoisnähtävyyksiä. Oh. Vieläkö sulla on vettä? On. Hyvä. Vieläkö se tallennat? Oh,
sittenhän te on voinut jättää tielle parkkiin, ei tuossa liikennettä juuri on ja sen verran leveyttä. Harmin paikka sulkeneet sen sitten, että siellä on jotakin tapahtunut. Että kääntyykö meidän ilmansuunta sitten sillä lailla, että tämä on tuonne itäänpäin? Siis me lähdetään tuolta museolta, tarkoitettu sitä? Ei, kun tarkoitan, kun tuossa on eikö toi tykin reikä? Tykin suuntahan kato, mutta aina ideahan se, että se sivusta tuli. Jaa, niin, joo. Sekä KK:lla että tykillä. Missäs? No Iivana, oletettu Iivana varmaan tuolta kato kiertää järveet, että olisiko se sitten tuo suunta tulossa tai tuo, mutta jompi kumpi. Tuossahan kato vaunuesteet näkyy tuo. Jaa, niin onkin joo. Mm. Joo. Et. Se on aina maaston mukaan tuo ajateltu. Tuota auki on. Eihän näissä ole taisteltu kato ollaskaan. Siellä luokassa eilen sanoin, että siellä Vantajan kankalla Kuusamossa on venäläinen sitten räjäytellyt niitä, mutta eihän taisteltu missään. Mutta kato varuiksi. Kesä 44 iso hyökkäys kannaksella, kato, niin oli pelkoa, että näitähän sitten alettiin uudestaan tekemään. Aha, sekin on lukossa, niinpä tietysti. Se on juhannuksena, kun alkaa sesonkin varmaan, sitten vasta avaavat, jos sittenkään. Että. Tää on vähän huono juttu. Pitävät kiinni niitä. Minun pitää kohti irtautua. Niin tuota. Joo, sulla oli se käynti, niin no. Mutta saa keitot. Kerkehty keiton syyä. En mies syö sit siellä. Oo niin, sulla on siellä tarjoiltu. Kyllä. Joo. No sä löydät meidät hotellilta ihan sinä muuta. Kyllä, monaa katsotaan.
Valmistautukaa! Se on ollut erikoinen, kun oli betonoitu. Joo, aika mielenkiintoinen systeemi, kun se on ei muuta kuin betonia ja kiviä. Ja... Joo, semmoista ei ole missään muualla. Joo, mä en ole nähnyt. Me katsottiin, että mitenkä tämä on. Sitten piti mennä uudestaan lukemaan vielä se joo. Taulu siitä, että joo. Hetkinen, mitenkä tämä oikein meni. Että se oli tämmöinen, mutta joo. Teräs rupesi loppumaan. Niin... Kyllä. Ja tuossa he jäi sanomatta, että tuolla näkyy kato keskeeräiseksi jäänyt bunkkerin paikka, eli no, kuoppa on tehty iso. No me katsottiin tässä, kun käveltiin tuonne ylös, että siellä on iso kuoppa, että täällähän menisi tosiaan vaikka kuinka paljon aikaa, kun kävisi kiertämässä ja katsomassa näitä silleen ihan ajan kanssa. Niin päivä pyörähtäisi tälläkin alueella. Nimenomaan. Tässä, että... Ne meni tuohon panssarivaunulle, pidetään siinä paussi pieni, haluatte katsoa vaunua tai ette, mutta mä soitan sen pehmin sieltä ottaa porukan tuonne tien varten, niin suottamme ajetaan sinne museon pihan uudestaan. Aivan, joo.